Tänään päättyy Turussa yksi aikakausi. 1980-luvun loppupuolella Turussa oli yhteisöllinen taideprojekti, jossa yhteisötaiteilijat ja lapset yhdessä saivat tehdä unelmiensa leikkipuiston. Turun tilaliikelaitos oli päättänyt purkaa nämä dinosaurukset ja lasten leikkipaikan, koska se oli turvallisuusriski lapsille. Kaupunki sanoi, että turvallisuussyistä tämä homma pitäisi niin sanotusti lopettaa. Siellä se nyt menee. Se, mikä itselle digitaalisen aikakauden ihmisenä tässä asiassa on vähän surullista, on, että kaupunki suunnittelee tähän digipuistoa, jota lapset voisivat aktiivisesti käyttää kännyköidensä ja tablettiensa avulla. Eivätkö lapsemme saa riittävästi ruutuaikaa muutenkin? Suomalaiset lapset viettävät yli 4 tuntia päivässä tietokoneiden ja kännyköiden parissa. Eikö edes leikkipuistossa voisi olla ilman älypuhelimia kännyköitä? Siellä dinosaurukset menevät. Turkulaisen tapaan aamuyön tunteina puskuraktorit tulivat paikalle ja tuhosivat puiston.